Mun nimi on Toni. Mun nimi on Jasper. Mun nimi on Markus. Mun nimi on Tuomas. Mun nimi on Oskari. Ei, mun nimi on Markus. Ja mukana myös Ville. Yhdessä me olemme Radio Smile. Meidät löydät Facebookista, haastatteluja sekä muita mielenkiintoisia radio-ohjelmia voit kuunnella myös osoitteessa mixcloud.com/kiviradio. Keitä olette ja mitä tekee tämä teeksen? No, me ollaan Platonic Partnership pelistudio ja me tehdään pelejä. Ja me ollaan vuonna 2017 perustettu tämä firma. Ja alkuun me tehtiin tätä niin osa-aikaisena. Eli me oltiin päivätöissä muualle, me aina iltaisin ja viikonloppuisin. Jatkettiin sitten niin tavallaan toinen työpäivä siihen, että tehtiin pelejä. Ja sitten kerran kuukaudessa suurin piirtein, kun me asuttiin vielä eri puolilla Suomeen, me kokoonnuttiin kerran kuukaudessa yhteen. Ja yhden viikonlopun aikana tehtiin niin tavallaan, rutistettiin se taas enemmän sitä niin meidän ekaa peliä eteenpäin. Joo. Mistä innostuksenne peleihin on saanut alkunsa ja miten peleissä tuli ammatti? No, se on meillä kaikilla vähän ehkä samanlainen, mutta omasta puolestani niin voin puhua, että koko ikäni on pelannut tai aina pelit kiinnostanut. Ja Commodore 64 taisi olla ensimmäinen pelikone, mikä oli kotona. Ja en mä ymmärtänyt mitään isoveljet sitä niin räpläili. Siinähän piti komentokehotteella laittaa pelit käyntiin ja mä vaan katsoin mitä ne teki ja sitten lähdin perässä tekemään. Sitten mä joskus muistan myös, että mä äidilleni sanoin, kun pelasin jotain, taas monta tuntia putkeen, sanoin, että nyt välillä pihalle, että vähän jotain muutakin tekemään kuin pelejä pelaamaan. Ja mä en muista minkä ikäinen mä olin, mutta mä omasta mielestäni sanoin, että vielä joku päivä. Hyvin vihaisena siitä, kyllä mä laitoin sen koneen pois, mutta sanoin, että vielä joku päivä mä tienaan elantoni pelejä tekemällä. Ja sitten en mä nyt vakavasti koskaan ajatellut, että sitä välttämättä voisi tehdä, koska me yritettiin sitten myöhemminkin joskus ehkä yläasteikäisenä tehdä kavereiden kanssa pelejä, mutta silloin ei ollut tämmöisiä työkaluja saatavilla, niin kuin nykyään on, että pystyi, vaan silloin piti ensin koodata ne työkalut, joilla se varsinainen peli tehdään. Ja sitten me niin yritettiin sitä, mutta se oli ihan hirveä, ei ollut mitään tämmöistä, että pystyi vaan netissä mennä ohjeita katsoa, vaan kirjastosta hakeen kirjoja, ja taisi olla Kokkolan kirjastosta, missä oli yksi kirja, joka käsittelee aihetta, ja sitten me katsottiin, ei me tajuttu sitä yhtään mitään. Se sitten vähän jäi, mutta on aina kuitenkin pelannut koko ikäni, ollut semmoinen ajatus taustalla ja takaraivossa, että haluaisi sitä lähteä tekemään. Ja sitten nyt vielä mun edellinen työpaikka oli, mä vedin tätä yliopisto- ja ammattikorkeakoulun yrityshautomoa. Ja sen kautta mä lähdin tätä alueen peli, tavallaan peliklusteria kehittämään. Keräsin yhteen porukkaa, joka tekee pelejä ja käynnistettiin semmoinen kuukausittaisia tapaamisia IGDA Vaasa. Ryhmä peleistä kiinnostuneita. Ja sitten mulla oli pari kaveria, jotka oli tekemässä ensimmäistä peliään. Ja ne kyseli, soitti mulle koko ajan kysyä, että no miten tämä osakepääoma tehdään. Kysyi kaikkea tämmöisiä niin kuin firman perustamiseen liittyviä juttuja. Ja sitten mä yksi kerta sanoin vaan, että no mitä jos mä tuun teidän mukaan siihen firmaan ja laitetaan se firma pystyyn sitten, että mä voin hoitaa kaikki nämä bisnespuolen hommat. Ja siitä se sitten lähti. Sitten me laitettiin firma pystyyn siitä ja tässä nyt ollaan. Miten ja milloin Platonic Partnership sai alkuunsa? No tuossa vähän käytiinkin sitä läpi, että se oli oikeastaan justiin se, että ne halusi lähteä kaksi kaveria, jotka oli kanssa perustamassa sitä firmaa, niin Juho ja Henri, ne halusi lähteä tekemään tämmöistä valtavaa, monen kymmenen tunnin seikkailupeliä, sitä hirveän massiivista ja isoa, kahdesta. Kumpikaan ei ollut koskaan tehnyt aiemmin yhtään peliä. Ja sitten se oli vähän sitten ehkä mahtipontinen suunnitelma ja sitten. Ja se oli siinä vaiheessa, kun me laitettiin firma pystyyn, niin päätettiin, että me tehdään semmoista vähän jotain pienempää ja kompaktiimpaa. Ja siitä me lähdettiin sitä Lydiaa tekemään sitten. Ja sitä tosiaan, niin kuin sanoit, me tehtiin se aika lyhyessä ajassa, varmaan 3-4 kuukautta alusta loppuun, iltaisin ja viikonloppuun. Että se oli aika intensiivisesti tahdissa me tehtiin se eka peli. Ja sitten se julkaistiin kesällä 2017 ja sen tavallaan
pikkuhiljaa siitä sitten kerrytettiin osaamista ja huomattiin, että me pystytään oikeasti tehdä niin kuin pelejä tiukassa aikataulussa ja että meillä on tavallaan on mahdollista lähteä se täyspäiväiseksi, että tulee oikein hetki vasta. Minkälaisia pelejä teette ja millaiselle kooderyhmälle ne ovat suunnattu? No meillä on pääpaino tarinapeleissä. Lydiakin, että hyvin tavallaan halutaan venyttää sitä ajatusta, että mitä peleillä voidaan tai mitä pelit on ja minkälaisia mitä peleillä voidaan tehdä. Eli Lydiakin on semmoinen aika epätyypillinen peli, että se on pahan mielen peli tavallaan. Kertoo oikeista kokemuksista. Just sitä Juha ja Henri, heillä oli itsellä kokemuksia siitä tehdä vanhempansa. Joivat paljon, kun olivat pieniä ja tavallaan niitä kokemuksia sitten jalostettiin siihen pelin muotoon. Että tavallaan aina haluttu, niin meillä on kaikilla perusteilla vähän erilainen. Me ollaan tehty sarjakuvia ja kirjoja ja lyhyt leffoja ja elokuvan musiikkia. Yksi meidän koodari on koulutukselta elokuvan musiikin säveltäjä. Niin erilaisissa, siis jokaisella on oma kulmansa tarinankerrontaa. Me laitettiin se kaikki osaaminen yhteen ja lähdettiin siitä sitten muodostamaan sellaista uudenlaista kombinaatiota ja tavallaan uudenlaisia tapoja kertoa tarinoita. Ja uudenlaisia tarinoita, myös sellaisia tarinoita, mitä ehkä vähemmän peleissä nähdään. Mitä ideat peleihin syntyvät? Se on kyllä hyvä kysymys. Niitä, tuntuu, että niitä tulee koko ajan tulee uusia ideoita ja vähän liikaakin. No nyt meillä on itse asiassa työn alla kaksi varsinaista peliä tällä hetkellä. Toinen itse asiassa on se peli, mitä me lähdettiin, tai Juho ja Henri lähti alun perin tekemään silloin, mikä piti olla se iso ja massiivinen. Mutta me nyt ollaan tiivistetty semmoiseksi 4 tunnin mittaiseksi peliksi. Mutta se peli perustuu siis Henrin maailmalle julkaistuihin sarjakuviin. Eli se on piirtänyt sarjakuvia ihan niin kuin pienestä pitäen ja joskus niitä, siitä on jo kauan aikaa sitten, mutta niitä joku julkaisi tuolla maailmalla ihan niin kuin fyysisessä muodossaan ja se perustuu niihin hahmoihin vaikka, ja mutta uusi tarina. Ja sitten meillä on toinen peli työalla, joka taas perustuu sitten kirjaan. Ja sekin tuli vähän silleen, että tästä voisi olla ihan hauska tehdä. Että sitten me tiedetään se kirjailija ja otettiin yhteyttä siihen ja alettiin juttelemaan, että hei, no tästä voisi tullakin jotain. Että oikeastaan tämä oli hyvin, sanotaanko, jopa sattumanvaraisesti. Mutta jotenkin sitä pitäisi, kun se tulee joku idea niin peliin, niin sitä pitää vähän koittaa, että onko tässä semmoista. Kiinnostaako se, pitää kuitenkin kiinnostaa ryhmää, siis meidän tekijöitä niin paljon, että me halutaan lähteä sitä tekemään. Ja sitten samalla myös pitää ajatella, että kyllähän siellä pitää olla joku, joka haluaa ostaa sen ja pelata sitä peliä. Että sitäkin pitää vähän miettiä sitten. Mutta kyllä pääsääntöisesti tulee siitä, että ideoita aina heitellään koko ajan. Päivittäin tulee uusia ideoita, mutta tietää, että meillä on hyvin pieni porukka ja siinä menee tekemisessä kuitenkin kauan. Niin meidän pitää sitten vähän karsia niitä ja aina sitten koitetaan priorisoida, vaikka se on aina kiva heitellä uusia ideoita ja lähteä kehittämään. Se on erilaista, sanotaanko, että meidän koeponnissa jatkuvasti erilaisia ideoita. Ja sitten joku vaan siitä jalostuu, tuntuu kaikista valmiimmalta, että niitä voi lähteä viemään pelimuotoon eteenpäin. Miten prosessi ideasta valmiiksi peliksi etenee? No joo, se on kans hyvä kysymys. Ja se ei ehkä ole ihan niin yksiselitteinen. Joskus se tuntuu, että se menee, jos on idea, niin hyvin itsestään selvää, että hei, että siitä ehkä saa. Tähän ideaan tai tähän teemaan sopisi ehkä tämän tyylinen peli. Joo, ja, mutta sitten taas jossain keinolla, niin kuin nyt meillä on se työalla se kirjaan perustuva peli, niin me ollaan siinä koitettu hyvinkin paljon erilaisia rakennetusprototyyppejä ja huomattu, että näitä ei ole kiva pelata. Joo, just niin. Ja sitten me ollaan niin kuin heitetty ne pois ja lähdetty tekemään taas jotain ihan muuta. Että hyvin tämmöistä niin kuin kokeilevaa tekemistä, joo. Että pitää tehdä erilaisia vaihtoehtoja. Joo, just niin. Kokeilemalla vaan joo. Oikeastaan. Kuinka kauan kokonaisuudessaan yhden pelin tekeminen kestää? Jos vaihtelinko se Lydia, no sitä me oltiin jotenkin niin, sen takia se ehkä saatiin semmoisessa ajassa tehtyä, kun sanoit 4 kuukautta ehkä alusta loppuun, kun me ei tiedetty vielä kunnolla, että mitä me ollaan lähdössä tekemään, että me vaan tehtiin silleen tavallaan, oli enemmän intoa kuin järkeä, että me vaan mentiin hirveällä vauhdilla eteenpäin, että jos me oltaisiin tiedetty kuinka vaativaa se on, niin me oltaisiin ehkä tavallaan tehty sitä jotenkin eri lailla ja se olisi voinut kestää kauan. Mutta että se voi kestää siis pienen peliin, niin sekin vie kuukausia. Sanotaan, että 1,5 vuotta on ehkä sama minkään peliin, niin semmoinen minimiaika, että sen saa tehtyä.
jos niin ajattelee, että sitä haluaa myydä sitten kaupallisesti eteenpäin. Puolesta vuodesta ja sitten jos miettii jonnekin isompiin peleihin, niin sitten siinä puhutaan jo vuosista. Että mä en tiedä, varmaan ylärajaa siinä ei ehkä olekaan sitten. Jossain vaiheessa ehkä ne peli-ideat ja pelit tavallaan vanhenee jo, että niitä ei ehkä ole enää järkevää julkaista. Mutta että meidän firman tasolla niin ehkä puolesta vuodesta 1,5 vuoteen on semmoinen realistinen aika. Mikä on mielestäni tärkein asia tai ominaisuus teidän peleissä? No kyllä meidän peleissä, tietenkin meidän omasta näkökulmasta, on ne tarinat. Että me halutaan tehdä pelejä, jotka kertoo tarinan. Ja peleissä ehkä vielä tällä hetkellä tarinat on. Niissä on ollut tarinoita kauan ja se on kuuma aihe ja sitä kehitetään ja haluttaisiin saada pelin avulla kerrottua erilaisia tarinoita. Mutta vuorovaikutuksen, mikä on siis peleille olennaisen, mikä siis tekee pelistä sen pelattavan, niin se vähän hankaloittaa sitä, että jos ajatellaan perinteinen tarina kerrotaan, niin elokuvissa se etenee sille hyvin selkeästi pisteessä toiseen. Mutta kun peleissä taas sitten, kun sulla on pelaaja siinä, joka haluaa tehdä omia ratkaisuja ja omia valintojaan, niin sitten se tavallaan se tarinan kertominen on siinä haastavaa. Ja me koitetaan tässä, niin kuin, sen takia se on mielenkiintoista tarinoita kertoa, koska siinä joutuu koko ajan vähän tasapainoilleen sen valmiiksi käsikirjoitetun tarinan ja pelaajan tavallaan toimien ja sitä kautta syntyvän tarinan välillä. Millaisen koulutuksen tarvitsee, että voi perustaa oman pelistudion tai alkaa kehittää peliä työkseen? Meillä on hyvin vaihtelevat koulutukset kaikilla. Mulla itsellä on kauppatieteiden maisteri, mutta mä en näe, että siinä välttämättä semmoinen muodollinen koulutus, totta kai se auttaa. Muodollinen koulutus ei välttämättä ole mitenkään, ei tarvitse käydä pelikehittäjäkoulua tullakseen pelikehittäjäksi. Että se on olennaisempaa se oma halu tehdä asioita. Ja tavallaan meilläkin on ollut työntekijöitä useita ja harjoittelijoita, niin en ole koskaan tutkintopapereita käyty läpi. Mä en välttämättä tiedä kaikkia tutkintoa, vaan että enemmän käyty sen portfolion kautta, missä ne näyttää sen osaamisensa, että mitä ne on saanut tehtyä. Niin se kertoo sen, osoittaa sen osaamisen, sen tekemisensä tai työn jälkeensä kautta. Mutta kyllä mä silti, jos ideaalitilanteessa pelistudiota nyt lähtisi perustamaan, niin kyllä siinä tietenkin se olisi hyvä, että on jonkunlainen tutkinto taustalla, koska se antaa sitä taas pohjaa tehdä tavallaan kestävämpää, rakentaa sitä yritysten kestävämmälle pohjalle. Ja sitten se, että pitää olla eri alojen ammattilaisia. Eli että on se perinteisesti ollut ehkä tänä päivänä ehkä niinkään, mutta vielä joitakin vuosia sitten oli, että pelistudiossa oli, että joku hoiti vaan siinä oman työnsä ohella sen bisnespuolen ja sitten tavallaan pääpaino oli jossain muualla. Mutta nykyään se on enemmän sääntö kuin poikkeus, että on erikseen toimitusjohtaja, joka hoitaa vastaan sitä kaikesta bisneksestä, koska se on niin kuin ihan äärimmäisen olennaista, että se pysyy hengissä se pelistudio. Mutta monialainen tiimi, koska sitä, mitä enemmän erilaista porukkaa, niin sitä parempia ideoita ja sitä parempia pelejä pystyy tehdä. Millaiset työajat teillä on? No joo, se vähän kans vaihtelee hyvinkin paljon. No joo, nyt meillä tällä hetkellä on ensimmäinen niin kuin täyspäiväinen palkattu työntekijä, tai niin vakinainen työntekijä. Mutta sitä ennen kuin me oltiin vaan me yrittäjät tehtiin, kun yrittäjillähän ei varsinaisesti ole siis työaikoja, työaikalainsäädäntökään ei vaadi sitä, että vaan nyt tehdään niin paljon töitä kuin haluaa. Ja meillä olikin se yksi meidän perustajista oli semmoinen, että se teki öisin. Että kun sillä oli oma firma jo aiemmin kauan, niin se teki silleen, että se alkoi tekemään joskus tyyliin 6 aikaa illalla tekee hommia, ja sitten se joskus 2:ltakin vielä yöllä laittoinkin meidän viestintä kanaviin viestiä. Mutta sitten vaan, että okei, että tämä nyt ei oikein toimi, että kun me muut ollaan tehdä päivällä, ja sitten jos me halutaan saada sut kiinni, meidän pitää tehdä jotain juttuja eteenpäin, niin kyllä meidän pitäisi olla niin samalla vuorokauden ajalla tehdä. Eli nyt meillä on suurin piirtein silleen, että me tehdään 9:stä 5 tai 4. Mutta välillä sitten taas tulee semmoisia, että jatketaan kotona ja välillä sitten ollaan taas, ettei tulla toimistolle. Vähän se, siis se vaihtelee hyvin paljon. Pääsäännöllisesti 9:stä 5 sanoisin. Kuinka kova kilpailu on pelin alla? Todella kova. Pelit on automaattisesti, tai siis se on kansainvälinen business ja pelien kauppapaikatkin on, niitä on hyvin rajallinen määrä. Ja sitten mobiilipuolella julkaistaan about 1000 peliä päivässä globaalisti. Ja tavallaan, että sitten sä pääsit sillä omalla pelilläsi näkyviin siinä, ihan kamala homma. Ja siis se on tosi vaikeeta. Ja sama on tuolla niin kuin PC:llä ja konsolipuolella, mikä on meidän pääpainot. Meillä nyt ei ole mobiileja, jos se on meidän ykkösalusta. Niin
sinnekin on, alkaa tulemaan markkinat sillä lailla tukkoon, kun työkalut, niin kuin sanoin tuossa jossain vaiheessa, työkalut on tällä ilmaisia. Kuka tahansa voi lähteä tekemään ilmaisilla työkalulla tekemään, ihan samalla millä isot ammattistudiot tekee, niin pystyy tehdä pelejä julkaista. Niiden käyttäminen ei maksa yhtään mitään, että pääsee, alkuun pääseminen on todella helppoa. Niin tavallaan se tarkoittaa myös sitä, että monet ottaa sen mahdollisuuden lähteä tekemään niitä pelejä, että konsolille ja PC:llekin tulee satoja pelejä päivässä. Se on aika epätodennäköistä tänä päivänä, että julkaistaan joku peli ja sitten vaan heitetään sinne kauppapaikkaan, että kyllä se myy. Että ei se oikeastaan käy, niin se vaatii hirveän määrän markkinointia, valmisteluja ja eri tahojen kontaktointia etukäteen, että saadaan erilaisia tubettajia ja striimaajia pelaamaan sitä peliä ja näin poispäin. Kuinka paljon pelien tekemiseen vaikuttavat trendit, muut pelien kehittäjät tai pelaajien mielipiteet? No, tuo on tosi hyvä kysymys kyllä. Kyllähän ne pitää ottaa huomioon, kun ne tehdään. Mutta silti meillä ainakin niin me ei haluta liikaa painoarvoa antaa sille. Me halutaan, meillä on kuitenkin ehkä semmoinen tavallaan taiteellisempi lähestymistapa siihen. Vaikka totta kai me ollaan yritys, meidän pitää niin tavallaan tehdä juttuja, jotka myy, mutta me halutaan silti kertoa semmoisia tarinoita, jotka on meille itselle merkityksellisiä. Mutta meidän on pakko ottaa justiin nämä mainitsemassa asiat huomioon, että joku tosiaan ostaa sitä peliä, että pitää pystyä tarjoamaan. Mutta ei me ehkä kuitenkaan, kun me tehdään, meillä on kuitenkin valinta niissä tarinapeleissä, niin me ei ehkä niin tämmöisiä e-sports-pelejä esimerkiksi tehdä, mitkä nyt tavallaan alkaa olemaan kovassa huudossa. Että jos haluaisi tehdä varman päälle peli, joka myy paljon, niin kyllä sinne tässä on jonkinlainen e-sports-elementti. Ja tässä olla sosiaalista vuorovaikutusta myös niiden kanssa, jotka vaan katsoo sitä peliä. Niin, siis joka katsoo joku striimaa ja pelaa sitä. Sitten pitäisi tavallaan rakentaa ihan eri tavalla kuin sellaiset pelit, mitä me tehdään. Mutta se on todella tärkeää. Ja tämmöiset isommat firmat, jotka tekee esimerkiksi vaikka mobiilipuolella, niin hyvinkin tarkkaan seuraa trendejä ja sitä, että mitä pelaajat haluaa. Ja että tutkitaan sitä, että koronataan pysyä hyvin paljon kärryllä siihen. Olette voittaneet vuoden 2017 suomalainen pelikehittäjäpalkinnon. Kertokaa siitä. Joo, me tosiaan sillä Lydia-pelillä, mikä me silloin julkaistiin. Tosiaan niin kuin sanottuna, että me oltiin silloin osa-aikaisena, eikä meillä ollut, haluttiin tehdä mahdollisimman hyvä peli ja laitettiin se sinne ulos, että sitä markkinoitiin paljon ja se sai aika paljon näkyvyyttäkin kyllä. Se myi jonkun verran heti siinä alussa, me oltiin tyytyväisiä siihen, aivan. Tosi hieno. Silloin järjestettiin semmoista tapahtumaa, Game Expo-tapahtumaa, jonka yhteydessä jaettiin, niin sitten meille tuli vain yksi päivä puhelin, että hei, teidät on valittu tähän näin. Aikaisempina voittajina oli Supercell ja Rovio ja muita tämmöisiä tosi isoja toimijoita, niin me oltiin ihan mielissämme, siis se oli tosi hyvältä tuntua. Joo, ja se niin kuin tavallaan antoi semmoisen fiiliksen, että heitä tässä voisi ollakin jotain, että me ehkä osataankin tehdä jotain. Että se antoi tosi hyvä, tietenkin tuntui tosi hyvältä ja antoi varmuuden siihen, että tässä voisi olla niin täyspäiväiseksi hommaksi. Mitkä työssänne on parasta ja mitkä ovat huonot puolet? No, parasta on ehkä se, että saa tehdä pelejä. Semmoista, mitä niin tavallaan, mikä tuntui ihan mahdottomalta silloin pienenä pikkupoikana. Ja totta kai sitten taas tämmöinen vapaus. Mutta sitten tietenkin sitä, mitä taas tuleva vastuu, että pitää. Meillä on työntekijöitä, mitä pitää huolta, että he saa palkkansa ja tavallaan pitää niin hyvää huolta, että tavallaan pystytään sitten pitämään heidät myös meille. Ja tietenkin tämä niin peliyhteisö ehkä on myös niin mun mielestä mahtava Suomessa. Suomi on maailman paras paikka tehdä pelejä. Täällä on tosi paljon avoimesti jaetaan tietoa. Ja muut firmat tavallaan, kun me ei kilpailla sinänsä keskenämme, kun me kaikki tehdään samoille markkinoille. Siis kansainvälisesti myydään pelejämme. Niin se ei ole keneltäkään meiltä pois, jos joku toinen se peli menestyy, vaan päinvastoin. Aina on ollut suomalaisessa pelialalla semmoinen, että suomalaiset pelifirmat keskenään jakaa tietoja hyvin avoimesti. Niin se on mun mielestä ihan älyttömän hyvä juttu, se peliyhteisö. Ja huonoina puolina, ehkä semmoinen taloudellinen, siis se oli kysymys siitä kilpailusta, että se on tosi kova kilpailu pelialalla, niin semmoinen tietty epävarmuus, että ei voi koskaan tietää, että vaikka miten olisi rakennettu trendien ja tutkimusten pohjalle peliin, niin se ei siltikään välttämättä myy. Ja sitten jos tavallaan bisnes on rakennettu siihen, että se on se seuraavan pelin pakko myydä, tai sitten me ei firma kaatuu, niin se on tavallaan aika ahdistava ajatus, että sulla pitäisi olla koko ajan niin kuin monta peliprojektia menossa, että jos yksi
menee huonosti, vaikka kaksi menisi huonosti, niin, tai ei menestyiskään, niin siltikin firma pääsisi eteenpäin. Ja tavallaan semmoinen, ehkä semmoinen epävarmuus ja taloudellinen semmoinen vastuu tehty siitä asiaa firmasta ja sen pärjäämisestä, niin se on semmoista. En mä tiedä, onko se nyt ehkä huono puoli, vaan se kuuluu työhön oikeastaan. Seuraavaksi sanaparit. PC vai konsoli? Konsoli. Viime aikoina ainakin itselleni niin mulla on tullut pelattua PC:tä. Pitäisi aina päivittää ja ostaa uusia osia ja jotenkin se on jäänyt vähän vähemmälle. Niin sitten mä ostin Nintendo Switchin ja se on kiva, kun voi mennä vaan sohvalla ottaa hetken pelata 5 minuuttia siinä ja laittaa sen taas helposti pois. Niin konsoli tällä hetkellä. Mm. Heti voi hetken päästä. Heti. Hyvin kärsimätön. Seikkailu vai räiskintä? Niin, hyvä kysymys. Räiskintä, mä oon pelannut viimeksi, että mä otetaan räiskintä. Vaikka seikkailu ehkä meidän se niin ominaisiin, minkälaisia pelejä me tehdään. Mutta. Aamuvirkku vai yökyöpeli? Aamuvirkku. Mä oon koettanut tietoisesti saada itteni, että mä menen aikaisemmin nukkumaan ja herää oikeasti aikaisin, että pääseis aamulla aina koitan mennä urheilemaan, että saisi vähän rytmiä tähän. Mä koitan, haluan hirveän olla aamuvirkku. Pelaaminen vai TV:n katselu? TV:n katselu tällä hetkellä, koska se on päivän tekee koko ajan vuorovaikutteisten juttujen kanssa tekemistä, niin se on jotenkin helpompi olla vahakasa, olla ihan nollat. Taulussa. Vaikka mä tykkään pelaamista, mutta se jotenkin vaatii niin paljon enemmän, varsinko päivän tekee sen kanssa töitä. Uskoja tai toivo? Riippuu mihinkä uskoja ja mihinkä toivoa. Joo, toivo. En mä oikein tiedä. Mä en saa perustella tuota mitään millään tavalla. Esitä tällä, kun onko mielikuvitus vai realismi? Mielikuvitus. Mielikuvitus aina se on. Mielikuvitus on aina ollut tärkeää. Joo, aivan. Visuaalinen vai auditiivinen? Visuaalinen ehkä. Molemmat on hyvät. Senkin olisin halunnut sanoa auditiivinen, mutta kyllä mä nyt silti on enemmän visuaalinen. Huumorilla vai vakavasti? Huumorilla. Ei ihan. Muutenkin oli ihan vakavaa kaikki. Huumorilla. Sitten tässä on, että hali vai pusu? En mä tiedä. Ehkä hali. Joo. Mä halaan. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia kovasti, että olitte käymässä. Kiitos, kun kuuntelit Radio Smilea. Radio. Smile!